kaataa pikkuosin, sillä tuo uikkarit pikkuosin päälle. Sitten se otti ne pikkuosin sieltä pois. Nyt juoksa veteen asti me. Korkista tänne päin. Tänä jotain. No on tuolla lailla yksi. Muistatko, kun värjäsitte sormiväreillä? Joo! Olette muuten tuon näköisiä melkein silti. Eikä meillä on muitakin väriä kuin musta. Niin, teillä oli. Sota silloin kun me oltiin Mikkelin mökille ja noettiin itsemme siellä Noki-saunassa, niin silloin... Silloin mä pistän paremmaksi saunassa. Oi, et rähettää sitä pois. Se on ihesti kuin naamassa kiinni. Voi vitsi. Se vaan sulle. Ei mäkään. Voi vähän ottaa Jarkkua. Pää selkä, mutta lapa päähän. Okei. Tiedättekö te siinä kaikki viemärit tyhjennetään? No. Musta mies, jolla on valkoinen pää. Ihmeellinen luonnon oikko. Joo, lähteekö se noin helposti pois? Joo.